Ah! Ja niin, se on ensimmäinen aamu taas erämaalaajalla sarastanut. Suunta on nyt sitten tästä vaan syvemmälle ja ylemmäs. Aikaa mulla on sillä, että tuossa viikon päästä lähtee bussi liikkeelle, niin siihen pitäisi ehtiä. Pakkasta täällä on nipin napi. Että tuntuu siltä, että vaikka täällä puolialasti hiihtelisi, niin kuuma tulisi ja hiki virtaisi. Kyllä mä oon kairalla ja rautulätkillä varautunut tällekin reissulle, että Punamahasta haetaan. Katsotaan ehinkö kuitenkaan nyt vielä tälle päivää Pilikille, että kyllä tässä on matkaa taitettavaksi ihan riittävästi. Siitähän se riippuu, että miten suksi luistaa ja jalka kantaa. Mutta täällä ollaan. Tästä se lähtee. Niin, että tämmöisessä paikassa sitä saadaan taas hiihellä. Havupuut alkaa vähentyä. Ruvetaan siirtymään tunturikoivun vyöhykkeeseen. Ylöspäin. Sen verran täällä jo avoimempaa ja tuulenvirekkää, että heitin pikkusen tätä takkia päälle. Tehdään kuitenkin vähän säädyllisempi tästä ohjelmasta. Näinpä sitä vaan saavuttiin Järvenjäälle. On mennyt tämä päivä paljon keviämmin mitä pelkäsin. Ahki on painavampi kuin koskaan. Siellä olisi kilon verran ranskan pottuja oottelemassa. Voi että polttelis jo päästä paistamaan. Alkaa sen verran nälkä tulla tässä iltaa koe. Se voi olla, että minä pilikkimisenkin jätän sitten huomisaamulle. Ei tässä nyt niin kiire ole kairaamaan. Mukavasti on tosiaan päivän mennyt. Tällähän teltan pystyttäminen Järvenjäälle, niin se on aina riski. Tää on niin suojaton paikka. Tämä on kuitenkin harkittu riski, koska tällä hetkellähän täällä ei tuule niinkö ollenkaan. Ja myöskään sääennuste ei oo luvannut, että se kauheasti alkaisi puhaltelemaan yöllä tai huomennissakaan. Niin mä luulen, että tämä pärjää.
Eikä sitä nyt voi viimeistään sanoa, että reissu on alkanut. Joo, sehän näyttää pihalla jo mittari -18. Reippaasti on pakastunut päivän aikana. Revontullekin siellä vähän alkoi tanssahtelemaan taivaalla, mutta kyllä minä luulen, että minä on nyt tämä iltaleponi ansainnut ja rupean vaan nukkumaan. Aloitetaan huomenna sitten pilkkimisoperaatio. Palot kiinni ja untemaille. Oh. Semmonen paikka herätä. Oi mieletön. On kyllä hyvä keli laittaa matkuupussikin tähän vähän tuulettumaan ja kuivamaan. Aurinko paistaa. Tuuli on aika vieno. Missä on mun piliikit? Missä on mun piliikit? Ei oo todellista. Mun piliikit on jäänyt kotiin. Ei oo todellista. Piliikkirasia on jäänyt kotiin. Ei. Mulla ei ole yhtä piliikkiä mukana. Ei yhtä piliikkiä. Mä pakkasin ne piliikit tuonne reppuun. Merkkasin listaa vielä, että on pakattu. Mutta meni niin myöhälle se homma. Sitten mä kerran jouduin ottaa ne pois vielä tuolta repusta. Ja minä oon unohtanut laittaa ne sinne takaisin. Sitten minä oon vielä vaan aamulla tarkistanut, että no niin, listasta on kaikki merkattu, kaikki on mukaan. Ei ole mahdollista. Tai siis on. Mä tulin tänne viikoksi piliikkimään, niin nyt mä en ainakaan piliiki. Onko mulla edes yhtään varakoukkuja täällä? Vähän huonolta näyttää. Ei mulla ole yhtään koukkua. Tulipa hyvä reissu tästä. Ei oo todella. Ei ne oo täällä. Ei ne vaan oo täällä. Täällä on kyllä muuta romua, mutta ei oo piliikkejä. Tästä lähtien ainakin niin aina joku varapilikki johonkin ensiapulaukkuun vaikka, niin tulee varmasti matka. Tuossa on jonkun matkan päässä ruotsalaisten miehitetty tupa. Mun pitää sieltä lähteä kyllä kysymään, että onko yhtään ylimääräistä piliikkiä. En tiedä. Sitä aina näkee semmoisia painajaisia, että joku kamera unohtuu tai
jotakin muuta yhtä tärkeää, mutta ikinä on tullut mieleen, että niinkö kalavehkeet vois unohtua. Miten meni noin niinkö omasta mielestä? Tekis mieli suuttua, mutta kun ei se auta mitään. Ei se auta kun lähteä käymään sillä tuvalla. Sinne ei onneksi mahdottoman pitkä matka ole. Täällä on suksea ja laakkaria. Suunnata sinne. Joo, näin vai olisi komiat pilikkikelit täällä, mutta kaverilla ei ole yhtä viehettä mukaan. Joo, meni pakkailut reissua edeltävänä iltana sinne puolille öi. Siinä vähän ennen puolta yötä tuli yksi kaveri vielä käymättä. Voisinko lainata muutamaa pilikkiä mukaan, että hän lähtee kanssa omalle reissulle. Mutta no voit lainata. Ja minä pengoin rasiani siinä ja en muistanut laittaa takaisin reppuusta. Tästä on niin lahopää. Ette arvaa kuinka paljon hävettää lähteä tuolta ruottalaisilta kyselee, että oisko tuota edes yhtä rautulätkää meikälle. Siis eihän mulla ole niinkö paikallista valuuttaa, ei täällä ole kännykkäkenttää. En tiedä. Toivotaan parasta, mutta eihän tämä hyvältä voi. Jospa ne säälis tämmöstä suomalaista tomppelia täällä. Joo, katsotaan onko tupavahti paikalla. Toivotaan parasta. Fiske står det. Fiske, yes. I haven't looked in this. Aha, it's a net. Okej, ja. Men där kan du nog använda. Okej. Wow. That's usual. This ain't looking so good. Yeah, but if you're not using this. No. Yes. Wow. This might save my trip. So embarrassing. It's a wobbler. Yes. I was wondering if I could borrow these hooks. These are good quality. You will I can bring them back to you. Yeah, you can. I don't know who owned this, but I think it's something that has left here. Okay. No, but this is huge. You can try that. Yes, wow. And I saw you sitting quite long at that direction. Yes. But have you already borrowed a hole? Yes. Was there some water there? Yes. I was afraid that because it's quite vad heter det, grunt. Yeah. And it's almost sand. Yeah. I had the photos, aerial photos, and I checked that there is deep here. Oh, okay. Oh, yeah, that's right. I'm on the border of it. Yes. That would be very sad if you drill a hole and... I have done that before. Yeah, me too. Oi, oikeasti. Mä sain 2 ikivanhaa rautulätkää tuolta, mikä joku oli niitä jättänyt ja koukkuja läjään. Niin vielä on mahdollisuudet. Yeah, you must have saved my trip. Oh. We'll see. But you don't forget the maggot and... Yeah, that I have. I have those, yes. Yeah, tack så mycket. Ja, varsågod. I'll be back. Ja, sounds good. Voisin melkein itkeä. Oli ystävällinen tupaisäntä tuossa. Nyt on pienet säästöt kuitenkin, että vois kallaa saa. Ai. Aivan käsittämätön. Nyt lähdetään kokeilemaan.
Joo, tässäpä niitä nyt olisi. Vanhoja ruosteisia rautalätkiä, 2 kappaletta. Toinen näkyy olevan tämä Abun rauta. Mulla on itellä samanlainen. Ja sitten vaappu. Tässä vaapussa on parhaat koukut, niin mä luulin, että mä hyödynnän nämä koukut tästä. Näihin lätkiin kyllä vaihtaa uudet siimat. Joo, tuossa vähän kerroin Tupavahille mun suunnitelmista, että pidikin tässä tällä järvellä vähän aikaa ja sitten suuntaan tonne ylemmäs tunturiin. No hän siinä heti sitten kyseli, että no minkälainen kaira sulla on, että siellä on aika paljon jäätä, että et välttämättä pääse jäästä läpi. No mullahan on kairaan tietenkin jatkopala, mutta vähän se alkoi arveluttamaan, että noinkohan se tuokaan riittää. Sittenhän tuo kyllä mainitsi kans, että tältä järveltä vastikään joku nappasi 1,6 taimeneen. Ihan hyvä kala se olisi semmonenkin. Siinä olisi nyt lätkä. Varjellaan niitä nyt hengellämme. Mukava pilikkiä tässä teltan sisällä, kun tuolla ulkona siellä on kyllä tosi nätti keli, mutta tuo auringonpaiste on todella niinkö armoton. Vaikka sillä aurinkorasvaa lotraisi, niin kyllä sillä pallaisi. No niin. Ei kyllä tunnu kauhean suurelta kalalta. Se on. Taitaa olla pikkunen raudun poikainen. Päästetäänpä takaisin. Reissu eka kalaa kuitenkin. Ei jäänyt saaliittomaksi tämä reissu, vaikka se tuossa aamulla siltä tuntui. Joo, seuraavaksi mielellään sitten pikkusen isompi. Nytten on jotakin. Nytten on jotakin. Taistelee vastaan. Oho. Mitä sieltä nousee? Siellä on kalaa. Elää irtoa nyt. Että se on syvällä. Oi. Noniin, hei. Missä se nyt on? Irtosi ihan vannon reunassa! Mihin se oikeasti jäi? No, se oli varmasti tuossa putkessa, mutta karkasi. Se olisi ollut hyvän kokoinen kala. Ei oo mahdollista. Siellä oli iso kalaa. Äkkiä takaisin. Ei. Se oli jo varma, että sieltä se nousi. Se aika laiskasti tuli ylöspäin. Todellakin syvällä se oli. Ja sitten vaan yhtäkkiä ei oo enää kiinni. Ehkä vastaisku jäi vähän turhan löyseksi mulle. Se ei ollut kunnolla koukku kiinni. Nyt minä oon ite jumissa tässä siimassa. Siis kalan saaminen on mahdollista. Mieletön juttu. Kyllä se vähän alkaa näyttää siltä, että tämän päivän kalakontaktit oli tässä. Aivan hiljasta ollut nyt. Taidan lähteä jatkaa matkaa tästä vielä illan päälle jonkun verran, että kohti sitten noita Ylängön Rautujärviä. Takaisinhan mun täytyy nyt tulla tätä samaa reittiä, että käyn tuonne pallauttamassa sitten nämä lainapilikit. Ja voi sitten vielä palluumatkalla kokeilla uudestaan nämä paikat. Siis siellä oli hyvän kokoinen kala kiinni. Siellä oli. Joo. Mä lähden pakkailemaan telttaan.
Ja sitten vain ylöspäin. Mäki ei ole jyrkkä, mutta kyllä tässä silti tuo ahkion painon tuntee. Mä haluan tämän montaa kilometriä tälle iltaa hiihät. Jatketaan matkaa huomenna. On ne vaan maisemat. Tässä saattaisi olla ihan hyvä telttapaikka. Tuolta päin tuulee, niin tuossa on tommonen sopiva töntyrä ja se antaa pikkusen suojaa täällä. Mitä ylemmäksi minä tässä nousen, niin sen tärkeämmäksi vaan muuttuu se, että katsoo telttapaikan huolella sillä, että olisi jonkunnäköistä suojaa tuulelta. Siihen pitää aina varautua, että jonkunnäköinen myrsky voi iskeä. Ja yksinään kun on liikenteessä, niin pitää kaikki riskit minimoida. Olla huolellinen. Ja yksi siihenkin liittyvä seikka on se, että leiriytyy ajoissa ja saa riittävästi lepoa. Väsyneenä niitä virheitä tulee paljon herkemmin. Niin kuin nähtiin unohtuneen pilikkirasian kanssa. Ja aamut vaan paranee. Nyt meikä on täällä. Nyt meikä on avotunturissa. Oi, että toivotaan, että kelit jatkuisi tämmösenä. Ja näin se matka taas jatkuu. Vähän venähti tuo aamu tuossa. Oli pakko naatiskella auringonpaisteesta ja maisemista. Ja nyt sitten tänään on tarkoitus ehtiä tuo varsinaiselle Rautujärville. Ei oo montaa kilometriä matkaa sinne. Jänskättä. Katsotaan riittääkö kaira. Katsotaan saako noilla vanhoilla pilikeillä mitään. Ruottalaisten sääsuoja. Tämä onkin hyvä pistää merkille, että jos tulee kova myrsky, niin tähän voi yrittää tulla suojaa. Joo vain. Minä pidän tauon tässä nyt ennen kuin suuntaan sitten tuonne järvelle. Kah! Se on ite nastamuumio. Hyvä, että ruotsalaiset on huolehtinut sisustuksesta täällä hätämajoituksessakin.
Joo, tässähän hökkelissä ei saa majoittua muuta kuin sitten hätätilanteessa, mutta tämmöisenä taukopaikkana tämä kovasti toimii tässä. Vedetään kämänen nuudelilounas munaamaan ja sitten lähdetään katsomaan, että saisiko tonne kairattua reijän tuohon jäähän. Tässäpä se on nyt lähdettävä testaamaan, että riittääkö kairassa mitään. Olisiko se siinä? Jes, sehän on siinä. Jäi vielä 20 senttiä varaa. Hei, nyt siellä! Siellä oli kala, siellä oli kala. Hei. Nyt! Nyt sieltä tulee rautu! Nyt sieltä tulee rautu! Tule! Oi, kiskoo! Nyt et jää avannon. Oho! Tämä ei oo pikkukala. Noniin, hei. Sieltä tulee rautu! Oi, miten? Siinä se nyt on! Oi, kun on punainen. Oi. Yes! Kaverilla unohtuu pilikit kotiin, mutta täällä se on kiskomassa rautua. Aivan huippujuttu. Yes. Reissu on pelastettu. Minä sain rauvun. Oi että. Ei tarvinnut kuin minuutti käyttää tuota pilikkiä tuolla avannossa, niin sieltähän se punaamahainen nousi. Tulisko sieltä toinen? Nyt! Irtosi! Oli aika vahva nykäs. Siellä joku kiusaa. Nyt. Taimen! Sieltähän tuli taimen! Oho! Wow! Enpä ois uskonut, että täällä on taimentakin tässä järvessä. Hienoa! 15 senttiä, 15. No se on justiinsa alamittainen. Pitää päästä takaisin. Tai se oli siinä ja siinä, että onko alamittainen vai ei, mutta parempi vettää varman päälle. Noin 35 senttinen se oli. Saat olla itse asiassa jopa minun elämäni ensimmäinen pilikkitaimen. Siistiä.
Ehkä tässä hieman nyt rikon omaa turvallisuusohjettani ja telttailen täällä järven jäällä. Mutta kun näyttää siltä, että rautu on jopa ehkä niinkö pikkusen jopa syönnillään. No, mulla on tuolla tuplakaaret vahvistuksena ja ehkäpä minä pärjään. On muuten melkoinen sienipilivi. Näin kun tässä noustaan koko ajan ylemmäs tunturiin, niin täytyy tiedostaa se, että riskit kasvaa niin kelin suhteen. Että tuo Sarekki ja nämä sen lähialueet, niin no voi sanoa, että talviolosuhteet täällä on niin Euroopan haastavimpia. Että itseä niin huolettaa se, että iskee semmonen kunnon talvimyrsky. Mutta mullahan on aina reissussa mukana tämä GPS-laite, missä on satelliittiviestintämahdollisuus. Eli täältä löytyy SOS-painike. Voisin sitä klikata sitten, jos oikein olisin pulassa, niin hyvällä turilla joku saattaisi minut löytää ja päästä vielä auttamaankin. Ja toinen hyvä juttu tässähän on se, että tällä pystyy kutsumaan sääennusteen. Yleensä en sitä reissussa käytä, kun se on sama mikä siltä tulee keli, niin en mä sille mitään maha, sillä mennään. Mutta täällä talvisessa avotunturissa niin tieto saapuvasta myrskystä voi olla aika elintärkeä. Tietää sitten varautua ja vaikka lähteä takaisin alaspäin, jos näyttää, että tuulet alkaa koventua. No niin, nyt täältä kliksahti uusi ennuste. Katsotaanpa mitä se sanoo. 12 kilometriä tunnissa tuulta, no se ei ole pahaa. 23 kilometriä tunnissa, Puuskissa 50 kilometriä tunnissa torstaille. Se kuulostaa aika kovalta. Olo on kyllä kuin laitesukeltajalla. No siinä se on taas se ruotsalaisten sääsuoja. Mullehan on tämän vaelluksen aikana kasvanut tukka. Se lähti kiskomaan. Nyt siellä on hyvää kalaa.